Se vetää, että se on ihan suoraan. Sitten vasemmalle. Vasemmalle vielä. Sisä. Suoraan. Vasemmalle. Joo, torppata muurahan. Tämä on niin kuin vähän liian hyvin. Ei ole alettu juoda. Ja videossa näemme metsän nopeamman eläimen Pac-Manin kalju. Suoraan. Se oli sopivasti. Stop. Vähän vasemmalle ja suoraan. Stop. Hei, ratti pois päältä. Ei nenän alle. Oli suoraan. Suoraan oikealle. Suoraan. Oikealle vähän. Suoraan oikealle. Suoraan. Oikealle pikkasen. Suoraan. Sitten vaan kunnon suoraan. Vielä. Saa vasemmaan. Suoraan. Mene suoraan. Sitten oikealle. Suoraan. Oikealle. Vaikka on hiili, slow and steady, on paras vaihtoehto. Vasemmalle. Suoraan. Vasemmalle. Täysin avaa. Eteenpäin. Vasemmalle. Nyt suoraan. Vertaa ruumeita. Miten meni? Voi vittu kun tossa oli virhe, jos ottiin pari kertaa tohon kiveen. Vittu kun kuuli niin kovaa satana! Menikö kivi niinku up in the ass of Miika? Meni. No, suoritus on hyvä. Nyt kanaa. Söikö hirveä? Se jostain kumman syystä kämpöistä. Kavereita saa. Mamatti kämpää täällä. Vasemmalle. Mikä se on vaikea? Ei tässä mikään ole oikein. Se vaan halunnut taistua tuosta keskeltä oikeaan suuntaan äsken. Sitten oikein. Ups, stop. Vasemmalle. Suoraan siitä. Joo ja oikealle. Ihan täydet niin paljon kuin vielä. Joo, siitä suoraan. Voisi olla vähän tuollainen tyydyt. Ja vasen. Vasemmaan. Suoraan. No niin, ja vasen kaataa vasemmalle. No niin, mene kaataa vasemmalle. Suoraan vaan, anna mennä. No niin, sitten vasen. Vasen. Olisi helpompi sille kepillä hakemalla. Suoraan. Ja vasemmalle vielä. Joo, suoraan. Vasen. Oiko oikealle? Oikealle. No niin. Stop. Vasen ja suoraan. Stop. Vasen. Otas taaksepäin. Ei päästä tuosta. Sitten ja vasemmalle. No niin, sit suoraan. Ja nyt on neulan silmä. Kääntää. Oikealle. Suoraan vaan. Ja sitten anna mennä. Suoraan vaan niin paljon kuin pääset. Jep. Mut laittaa. Joo. Pitstop. Suoraan vaan. Suoraan. Oikein. Mä muistan vanhan sen kanssa, nyt tuli vaan mieleen kun sanoin. Oikealle. Suoraan vaan. Vähän oikealle. Korkotosta mulla joskus. Siinä suoraan. Synttärillä. Suoraan. Kaikki. Suoraan. Malleja. Pikkasen vasemmalle. Kaikista näistä. Siinä Siellä on suoraan. rakennusohjeet sekä. Ihan pikkasen vasemmalle. Suoraan. Lepä vaan. Eteenpäin. Vasemmalle. Okei, mä sain väärään. Radalla on ylimääräisiä esineitä
mutta rohkea ratavirkailija kuolemaa uhmaten poistaa radalta. Nämä ovat kilpailun hiljaisia sankareita. Tää toimittaa. Ja siellä on sitten tapahtunut hirvittävä onnettomuus. Veret seisauttava tilanne. Kuin ihmeen kaupalla kilpailijat näyttävät olevan kunnossa. Juuso, veret seisauttava tilanne ja hirvittävä onnettomuus. Oot kuitenkin ihan kunnossa. Joo, on ihan kunnossa. Vähän kollaisissa, mutta muuten ihan ok. Joo, hyvä. Nolla virhe. Pelottiko yhtään tuossa matka-aikana? Jos hyvä. Käsitto. Hyvä. Viimeisiä sanoja. No niin, Teemu. Tänne näin gameplani. Ei. Siinä näemme tyylinäytettä, kun Team Valkajärvi Backman kiertää chicania. Joskus olemme aikoinaan nähneet, että kärryntyötökilpailussa on menty tiukan ohjeistuksen voimalla, mutta tämä pari selkeästi menee pervitiinin voimalla. Suoraan. Vittu mä törmään. Radan reuna. Varokaa vesiesteet! Suoraan. Stop. Vähän vasemmalle. Suoraan. Stop. Oikealle päin. Ja suoraan. Ja stop. Vaihto. Vaihdossa on kuitenkin suuria vaikeuksia. Suoraan. Stop. Oikealle. Oikealle. Suoraan. Älä ruovi maata. Suoraan. Stop. Oikealle. Suoraan. Stop. Pikkasen vasuri. Suoraan. Stop. Pikkasen vasuri. Suoraan. Oikealle. Stop. Suoraan. Stop. Vasemmalle. Suoraan. Vasen. Suoraan. Stop. Oikealle. Suoraan. Vasen. Suoraan. Vasen. Ei kun siis vittu oikein. Ei suoraan. Me suoraan. Työnnä niin vitusti. Paska. Meni vähän oikealle ja sit menee niin perkeleesti. Juotte! Joo. Joni Beckman, ohjeistus oli rankkaa, mutta teillä oli vaihdos pieniä ongelmia. Oli vai? Joo, mä oon tasapaino vähän kärsi, mutta... Se oli hyvä, kun tuossa vaihdossa, kun mä rupesin apuille, se vitussa se on se kärri. Voidaanko sanoa, että yritit käyttää pikkasen turhan paljon voimaa, niin peliin tuli tasapainovoima? Joo, niin voisi kyllä sanoa, mutta gameplani toimi helvetin hyvin, että taisi tulla yksi reunausuma taisi tulla, mutta helvetin hyvä. Joo, kiitoksia. Joka kantaa niille kamaraa nyt. Se on aloittaa ensimmäistä mielestä. Ja tässä näemme, kun Täällä menee lujaa, ettei tuu silmille. Jukka tapsaa vanhoja ammattilaisia tässä. Otinko pari viime? painosanalla vanhoja. Kai teki joku video. Sisäisikö sä tohon sun lauseeseen joku sorti kohteliaisuuden vai? Oli siinä se ammattilaisia. No niin. Selkeitä. No mihin kohtaan mun pitää istua? Muut voit häiritä, voit polttaa jalpalloa toi. 3, huutaa väliin jotain. Go. Suoraan. Oli se vaihtorista, mä täysin kun siitä samalla kiinnittämällä. Tää laji olisi 100 kertaa parempi, jos nämä kärryt olisi liekeissä.
Suoraan. Vasemmalle, vasemmalle. Tiukka vasen. Vasen. Joo, vasen. Suoraan. Vasemmalle. Vasemmalle. Jopa ihan suoraan. Vasemmalle. Suoraan. Oikein, tiukka oikein. Oikein. Stop oikein. Oikealle. Suoraan. Vasemmalle. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Stop. Vasemmalle. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Vasemmalle. Suoraan. Stop. Vaihto. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Oikealle vähän. Suoraan. Oikealle vähän. Suoraan. Pikkasen parempaa. Suoraan. Vähän oikealle. Suoraan vaan. Suoraan. Vähän vasuriin. Suoraan. Vähän vasuriin. Sitten suoraan. Tiukka oikein. Nyt suoraan. Siellä on Nyt vasuriin, tiukka vasuriin. Mä en tiedä vedettiin. Teepää vaan. Vähän vasuriin. Suoraan. tuntuu jotenkin, että jossain kohdassa rupesi kans Suoraan. Joo. Ja se rato on aika Vähän vaikea. vasuriin. Vauhtia. Vähän oikealle. Tulla niitä tavata. Suoraan. Oikealle pikkasen. Vähän oikealle. Suoraan. Nyt täysillä. Loppusuoraan. Se viereen. Ihan vaihdossa. Just ennen siinä. Tapani Linnanluoto ehjänäköinen suoritus. Joo, vähän. Oli tiukka siinä vaihto ennen se kanttari. Mielestäni kunto loppu. Sitten ketä? Se on yllättävän raskas. Puhakka ja Jarno. On se joo. Rengasti. Rock! West! Right! Okei, beat left. Mikä vittu jarruja on? Beat left. Yeah, right. Yeah, right. And now straight. Well, put some effort into it. Yeah, straight. Right. Straight. Got that finish line. Straight. Right. Yeah, straight. And fish. Oh, fucking God. Yeah. Will Vincent, it was 100% effort from you. What can you say about your teams? Fuck you. Oh, okay. I got bitten. Joni Haagner, You just got 7 incidents. 100% suoritus, aika kova ääninen, mutta ei ehkä välttämättä päivän vauhdikkain. Miten kuvailisit suoritusta? Hyvä, kiitos. Petteri Kotovaara, mikä on elämän tarkoitus? Rengas lähtee vanteelta, saa. Peli niin vitusti, kun Viljo puhutaan pari vittu. Sepä vittu kiva. Vasemmalle. Kunnon käännössä. Onko Sakari vielä alla? Ei mulla enää oikeastaan ole. Onko kunnolla vasen? Nyt on tullut uudestaan. Kyllä. Tai. Se vaan resurrekti kestää aina oman, se on cooldownin päällä. Minkä lähtee konekään? Niin on. Siinä nähtiin huikee korjaus Nukariselta. Homma, että on ennenkin heittänyt Counter-Strikein mutka Entries. Joo. Hyvin saa pidettyä.
viesti, että minä olisin jäänyt valvomaan, niin ihan helkan. And here we are at the halfway point. Now Jonas the Crow is going to be the one giving the directions. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Vähän vasemmalle. Suoraan. And as you can see here, Harhis is really putting effort on and Nukarinen is in the bushes. He is in the bushes. No other word for it. Oikein. Suoraan. He sits like a Buddha. That's an interesting position. Not the most aerodynamic, mind you. Oikein. Now work yourselves towards the famous No nyt suoraan. Joo. Suoraan. create corner. Vesieste! He's gonna hit it. Oikein. Noin. Vähän vasemmalle. Noin. Suoraan. Avikka venälu vähän vasemmalle. Ihan sokera laitilla. Siinä on bossi suoraan edes. Ihan vähän oikealle suoraan. Ei, vasemmalle. Noin. Liikaa menee oikealle. Nyt vasemmalle vielä vähän. Noin, suoraan. Tänne. Oikealle. Oikee! No! No suoraan. Nyt täysin. Ja oikealle vähän. Nyt suoraan. I see, that's why I was doing it wrong. I was holding it wrong. Yeah. And no one fucking told me. Yksi incidentti tuli vaan. Harhis. Ei se ollut huono. Ei ollut oikein. Vähän osata. Harhis Nukarinen, ei ehkä mikään maailman vauhdikkaan, mutta todella taitavan näköinen suoritus. Miten kommentoisit tätä? No, joo. Mä annan infoa aina kyntässä, niin kyllä se tossakin menee ihan samalla lailla. Kuumottiko lopussa, kun oli bossi suoraan edes? Kyllä. Hyvä. Helvetti. Kiitos. Sitten 18 seconds. It's 10 laps to go, so I don't think. How is this possible, man? The one-stop strategy works better than the two-stop. Yeah, I Terra you. Krönkä 2 kertaa. Krönkä 2. For the race and the tracks in Japan are so smooth that especially if you get these just like football. Paljon tulee penaltti tosta osumasta. Suoraan. Vasen. Suoraan. Vasen. Suoraan. Oikee. Suoraan. Vähän vasemmalle. Suoraan. Oikee. Suoraan. Vasen. Edelleen. Vasen. Ja kuten nähdään, Apexin ja Kärryn välissä on noin metri. Suoraan. Vasen. Suoraan. Oikee. Suoraan. Yleisö on haltioissaan. Suoraan. Oikee. Suoraan. Vasen. Suoraan. Tosta. Turvavyöt tikkii ennenpäin lähe. Suoraan. Joo, suoraan. Oikeelle. Suoraan. Oikeelle. Suoraan. Oikeelle. Ja suoraan. Pikkusen oikeelle. Ja suoraan. Vasemmalle. Vasen. Suoraan. Oikeelle. Tiukka oikeelle. Ja siitä suoraan. Vasen. Suoraan. Vasen. Jalaa vasemmalle. Ja suoraan. Vasen.
Suoraan. Täysiä suoraan. Suoraan. Oikealle. Ja suoraan. Täysiä. Hyvä. Joni Takanen, Marko Kiikka, yksi päivän näyttävimmistä suorituksista. Marko, lopussa tultiin täysin. Totta kai, aina täysin. Aina täysin. Maaliviivalle aina täysin. Hyvä. Mites kommentoisitte tuossa vikalla kierroksella meni vähän Apeksi pieleen, että siinä vähän... Pikkusen missattiin, vähän mentiin ohitte sitä. Mun huono koordinaattori ei toiminut nyt meikäläisen puolelta, meikäläinen ei koordinoinut kunnolla. Mä en huomannut yhtään mitään. Joo, hyvin selvisi, tuli vaikka vähän jaloille siinä, mutta siinä sanotaanko näin, että tuli pieni puujalka. No, se voi olla näin. Hyvä, kiitos. Kyllä musta tuntuu, että... Nyt näemme selkeästi tässä näemme seuraavaksi Trelletin edustusjoukkueen vauhdissa. Siihenkö? Joo, siinä hyvä. Ja siinä Iku näyttää seuraavaksi mallia, kuinka SM-sarjoja tuomaroidaan. Kaveri on muilla siitä niin kuin. Tuo on tosi perseestä, sanonpahan vaan. Niin. Kannattaa laittaa jalat sitten sitä. Juu. Koitettiin ottaa Iku kiinni, se olisi vaan polvien kohdalla, niin sitten mulla on pientä. Painaa ikävästi silmiin tuo naula. Vähän ylemmäs. Okei. 3, 2, 1, go. Suoraan. Loiva vasen. Suoraan. Loiva vasen. Suoraan. Suoraan, siinä on pieni kumpu, mutta suoraan vaan. Suoraan, loiva vasen. Suoraan. Loiva vasen. Vasen. Suoraan. Oikealle. Suoraan. Oikein. Suora. Vasen, tiukka vasen. Vasen. Suora. Loiva vasen. Loiva vasen. Oikein. Once you go fucking agree to me. Suoraan, oikea. Suoraan, loiva, oikea. Oikea. Suoraan. Oikea. Suoraan. Oikealle vähän. Joo. Vasuri. Hetkonen ei jätäkkä. Suoraan. Hetkonen ei tää olekaan Ounin pohja. Suoraan. No niin. Oikein. Suoraan. Rallitrave menee maistolla. Vasemmalle. Suoraan. Vasemmalle. Suoraan. Vasemmalle.
Liikaa vasen. Suoraan? Siellä nähdään selkeästi kommenteista päätellä, että Kim Eriksson ei ole tottunut kääntyä vasemmalle, toisin kuin Iku. Ota vauhtia! Älä takaspäin vauhtia! Työntää! Vähän yritystä! Vielä vaan suoraan. Vähän vasemmalle. Toni suoraan täysiin. Ja se on siinä. Across the line! Työnsit suoraan jyrkäs kulmasta tuohon töppyrään. Kim Eriksson, et ole tottunut kääntyä näköjään vasemmalle. Ei ollut Ounin pohja. Ei se on. Mä ajattelin, että siellä on ihan liikaa vasureita nyt. Olis pitänyt tulla oikein. Joo. Iku Merikalla, miten noi suoritus niin meni omalta näkökanteelta? Pelottiko? Pelotti, oli aivan hurjaa. Tommosen rallikuskin kyydissä aiemmin. Että kun vyö löysti tossa. Perkele. Miksi mä kuvaan sen? And the top 3. Within 17 seconds, when you calculated all the penalties, actually, second and third both got 10 seconds penalty, and when we checked the results, well, it wouldn't matter what comes to the winner, but the third place goes to Backman and Teemu with time 2 minutes 47 seconds and 400. And second place, Drum roll. Tapsa and Jukka with time 2 minutes 41 seconds and 100. Piti ottaa se yksi vitu inkki, meni kakkoseen. Yeah. And well, the winner of the competition is Kiikka and Takanen with time 2 minutes 30 seconds point 4700. Takana voittaa kaiken. Jätkä voitti kummatkin Hot Lap Challengeit, saatana. Yeah, we Jos should mock Tapsa ja you. Jukka ei ottanut niinku sitä, jos olisi jäänyt 1,1 sekuntia. Katka. Niin. Yliä. Ei paljon. No näistä ei paljon, nää on niitä sattunut, mutta kyllä näistä voi tulla. Jos siitä haluaa, mutta tosiaan. Ainakaan juomisessa sä et oo ammattilainen.